Ääni. No niin, tervetuloa taas Teatterimuseon taiteilijatapaamiseen. Tämä on nyt tänä keväänä jo peräti kolmas sellainen, johon me saadaan ottaa myös ihan yleisö sisälle. Tervetuloa sinne kotisohville tai missä ikinä istuttekin, lenkille ehkä. Ja tervetuloa tänne Teatterimuseoon. Täällä on muutamia selkeästi samoja kasvoja, joita olen nähnyt täällä aikaisemminkin, mutta heille, joita mä en ole vielä tavannut, niin kerron tässä, että ensiksikin mä oon Raijallisa siellä, eli museon johtaja, mutta tämä meidän museo on pistetty aivan uusiksi tässä itse asiassa tämän koronasysteemin aikana, ja meille rakennettiin tähän tämmöinen fantastinen maneesi. Tämä siitä syystä, että me vastataan myös sirkuksen taltioinnista tästä eteenpäin ihan lakisääteisesti, että tässä meidän status muuttui ja sitten me tilat muuttui, ja sitten täytyy sanoa, että meitä auttoi tässä sitten Suomen valtio, siellä mukavat ihmiset ministeriössä ja kaupunkikin oli meidän puolella ja Kaapeli Oy. Nyt meillä on tämmöiset hienot tilat tässä. Ja tervetuloa uudestaan. Ja me avattiin nämä uudet tilat sillä tavalla, että täällä on kaksi tämmöistä niin kuin lähes retrospektiiviksi kutsuttavaa. Eli täällä on suomalaisen nykytanssin historiaa 100 vuoden ajalta tuossa syvää liikettä. Ja sitten yleisö on raivoissaan ihastuksesta, niin on suora lainaus teatterikritiikistä, joka koski suomalaisen teatterin ensimmäistä ammattimaista esitystä. Tämä raivoissaan ihastuksesta voitte sitten niin kuin sisäistää sen jollain tavalla. Eli Kansallisteatterin 150-vuotisnäyttely on tässä esillä. Ja kun meillä on ollut täällä taiteilijoita paikalla, niin moni teistä tietää, että heitä on tässä jo vuosia, ei vuosikymmeniä kuitenkaan, haastatellut Kirsikka Mooring, joka tunnetaan tietysti pääsääntöisesti toimittajana ja sivutoimisesti haastattelijana. Ja sitten meillä on täällä kytkeytyen Kansallisteatterin näyttelyyn niin Pirkko Saisio, ohjaaja, näytelmäkirjailija, proosakirjailija, laulaja. Mitä vielä? Mitä puuttuu? Näyttelijä. Näyttelijä, aivan näyttelijä. Siksi mä oon valmistunut. Siksi sä oot vaan, okei. Joo. Sitten se on vähän laajentunut. Mutta eli Kirsikka ja Pirkko keskustelevat täällä. Oikein paljon tervetuloa. Ja meillä on tosiaan näitä maskeja vielä täällä, että meillä on semmoinen suositus, että mäkin laitan sellaisen kohta naamalle. Ja siksi meillä on vähän nämä tuolit tällä edelleen vähän kauempana ja muuta, mutta toivotan teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi. Ja teidät myös, Kirsikka ja Pirkko. Hienoa, että olette täällä. Testing, on päällä. No niin, tervetuloa Pirkko Saisio ja tervetuloa hyvä yleisö. Te olette nyt oikeastaan etuoikeutetussa asemassa. Mä voin kertoa, että 2,5 vuotta mä oon yrittänyt Pirkko Saisiota saada tähän haastatteluun, taiteilijatapaamiseen, mutta hän on aina jossain toisaalla, niin kuin kunnon kirjailija on jossain toisaalla. Mutta nyt hän on tässä ja te olette tässä, joten toivotaan, että tästä tulee niin kuin mahdollisimman rikas ja onnistunut tilaisuus kaikille osapuolille. Ja mä toivon, että mä pystyn myös jättämään tilaa, että te voitte tehdä kysymyksiä siellä lopussa. Että säilykää sydäminne, jos teillä on joku tärkeä asia, jonka haluatte Pirkolta tietää. Ja ihan ensin mä kyselisin vähän Pirkolta, kun hän on tässä Suomea seilannut nyt edestakaisin, tullut sieltä Lammasylängöltä, jossa hän aikaansa viettää ja nautiskelee auringosta ja kukkasista ja kaikista ihmeellisistä ihanuuksista. Ja me vaan luemme täällä omassa Facebookissamme, kun räntää sataa. Mutta nyt hänkin on kulkenut täällä räntäsateessa pitkin ja poikin. Ja syy onkin ollut se, että hän on kulkenut täällä näyttelemässä tätä, jonka korona aikoinaan katkasi tämä Heini Junkkalan teos Valehtelijan perukki, jota hän näyttelee Marja-Pekka Leenin kanssa. No kerrotko vähän, että millaista oli niin kuin tulla paluumuuttajana Suomeen niin kuin näyttelemään tänne räntäsateeseen? Millaisia kokemuksia? Onko Suomi muuttunut siinä, kun sä oot ollut siellä Lammasylängöllä? No enhän mä siellä ole koskaan niin kuin ympäri vuoden ollut, paitsi korona-aikana jäätiin jumiin, kun ei päästy pois. Että kyllä mä keväällä aina olen tullut. Nyt tultiin niin kuin harvinaisen aikaisin, mutta kyllä me on siis korona-aikaakin näytelty valehtelijaperukia ja ihan kerta kaikkiaan tammikuussakin edellisenä vuonna, että kyllä tämä ihan tuttu räntäsade on. Ja se, että on niin kuin, siellä on täys
kevät jo ja hedelmäpuut kukki, kun lähdettiin maaliskuun ensimmäinen päivä sieltä, niin ei se poista tätä kevään ihanuutta, mikä nyt esimerkiksi tänään on tuolla. Ja sitten siitä näitä kokemuksia, että näkee, kun jäät lähtee ja kaikkein. Tämä on ihan omansa. Ja sitten kun näki, ensimmäiset leskelehdet on jo nähty, kauppahallin asfaltin raosta tuli semmoinen puska, jossa oli auenneita leskelehtiä 20 kappaletta, niin kyllähän siihen pitää pysähtyä hartaasti. Kai sä poimit ne kaikki. Joo, en. Mun täytyy sanoa tuosta lammasylängästä, siis se on paikkakunta Fasadao Velja, missä me ollaan. Mä rupesin käyttämään siitä, se on lammasylänkö suomeksi, mä Facebookissa rupesin käyttämään, kun mä huomasin, aina kun mä kirjoitin Fasadao Veljasta, niin mulla on siellä paikallisia madeiralaisia Facebook-kavereita, niin ne aina kävi tykkäämässä. Mä tajusin, että ne Google käännättää ne mun päivitykset. Ja sit mä yritin, että jos mä jotain kerron, joka ehkä heistä ei ole hirveän hauskaa huumoria, että mä vaihdan lammasylängöksi, mutta ne oppi sen tosi nopeasti. Ne tulee, jos siellä lukee lammasylänkö, tämä tarkoittaa meitä. Miten ne sanoo ylänkö? Faasa. Faasa. Dauvelja. Se on Faasa on ylänkö ja sitten on genetiivi ja lammas. No, mitä sitten, miltä suomalainen yleisö tuntuu, kun sä olet niin kuin, sit on pitkä aika, kun sä olet ollut näyttämöllä? No, tässä oli 2,5 vuotta sitten toi ensi ilta. Siitä on pitkä aika, että mun mielestä suomalaisethan niin kuin koko ajan vaan vapautuu entistä enemmän. Että olihan se, me aloitettiin niin kuin loppuun myydyillä katsomoilla tuossa Komissa. Ja sitten oli loppumyynti ja jo sielläkin oli noita kiertueita jonkun verran. Tampereella me on esimerkiksi Turussa näytelty aika paljon tätä. Niin sitten se oli kyllä niin kuin järjestettävä kokemus, kun siellä on yhtäkkiä se kolmasosa katsomaa ja ihmisillä on maskit naamassa. Täytyy sanoa, että siihen meni vähän aikaa tottua siihen, mutta hyvin sieltä niin kuin paperimaskin takaakin reagoidaan. No, onko tämä tämmöinen tämä kertomus, tämä jonka Heini Unkkala on kirjoittanut teille, niin onko se perustuksen myös tämmöiseen niin kuin autofiktiiviseen materiaaliin? Perustuu itse asiassa kokonaan meidän molempien kokemuksiin. Ja Heinillähän on tätä siis järjettömän määrä tätä materiaalia. Sitä on siis varmaan 80 tuntia tai jotain. Siinä on siis improvisaatioita ja sitten haastatteluja ja vain juttuja, joita on kerrottu. Ja Heinillä on edellisestä, joka 10 vuotta, itse asiassa nyt alkaa tulla 13 vuotta, sitten tehtiin toi odotus. Se perustui myös silleen. Ja Heini nyt haluaa ilmeisestikin tutkia tässä vanhenemista, koska hänen mielestään tästä on tulossa trilogia. Ja sitten kun me täytetään 80, niin sitten pitäisi tulla kolmas osa. Ja loppujen lopuksi siihen joku 7 vuotta aikaa. Ja se yhtäkkiä tuntuu aika hurjalta, kun oltiin vielä silloin 2,5 vuotta sitä mieltä, että me ei missään tapauksessa kumpikin voida olla enää näyttelemiskunnossa. Mutta Anja Pohjola 91B näyttelee edelleen, että ei sitä koskaan tiedä. Tai Seela, joka roikkuu naruissa vielä. Joo, siellä on ihan oma tapauksensa, kun hän on vielä sit niin hirveän fyysinen. No mites niin kun mä muistan siitä, mä näin sen ennen koronaa tämän teidän jutun, eli siitä on kauan. Mutta ootteko sitten muuten nähnyt täällä sitä juttua? Joo, moni on nähnyt. Niin onko se niin kun ne tarinat, mitä te kerroitte siinä, niin mun mielestä teillä oli vähän semmoinen, niin kun te iskitte vähän silmää koko ajan. Ja sitten mä mietin, että ei toi voi olla totta. Onko toi totta? Onko toi todellakin totta? Niin missä se menee niin kuin se tarinan ja sen niin kuin fiktion ja faktan raja ja miten te käsittelette sitä materiaalia siinä? No sehän on niin kuin dokumenttiteatteria, ja joka on Heini Junkkaalan laji ollut tässä ja hän on tehnyt muutakin kuin meidän esitykset tästä. Se mun täytyy sanoa, että kun sitä 2,5 vuotta näytellään, niin se dokumentaarisuus tavallaan se häviää. Sitten mä huomaan, että se muuttuu niin kuin enemmän ja enemmän esitykseksi. Jossain alkuvaiheessa on vielä niitä suuria tunteita siellä niin kuin näyttelijänä mukana, kun ne on omakohtaisia. Se muuttuu niin kuin tekijöille fiktioksi. Mä luulen, että se vaan yksinkertaisesti se semmoinen
mitä hän etsii siinä, että se pudotetaan se ilmaisu, niin sitä saa kyllä hirveästi vahtia, että se pysyy siellä myös se pudottautuminen, että siitä ei tule esitystä. Mutta ne jutut on niin kuin totta kyllä, joo, mutta sitten siinä on niin kuin liitetty ihan rauhallisesti niin kuin 3 muistoa päällekkäin. Ja mehän yritetään pitää huoli sille, että siinä ei mainita ihmisiä nimiltä, vaan niillä on siis vaatteiden nimet, on silkki ja farkku ja herrakaulus ja tämmöisiä, ettei tule semmoista niin kuin avainesityksen makua tai semmoista juorua. Siinä katsahan rupeaa tietenkin etsimään niitä nimiä. Joo, ja säkin tunnistit monta, mutta kaikki ei tunnista. Että kyllähän ne, jotka tietää, että ei ne niin salassa. Joo. Joo, no sitten hyppäisin ihan toiseen alueeseen, eli tähän sun passioon, joka tuossa just äsken puhuttiin, että se on teos, joka tällä hetkellä on niin ajankohtaisempi kuin ikinä olisi voinut kuvitella. Että joku pystyy, sä oot ollut niin kuin selvä näkijä, kun sä oot kirjoittanut sen, mitä tällä hetkellä tapahtuu Euroopassa. Ja se tavallaan kulkee sen passion läpi kaikki nämä asiat. Niin miltä susta itsestä tuntuu, kun sä nyt katselet, mitä niin kuin maailmassa tapahtuu ja mitä sä oot kirjoittanut siihen tapahtuvaksi? No, nehän on niin kuin, historia toistaa nyt itseään, mutta että Ukrainan sota, johon nyt selvästi viittaat, niin kyllä kai se nyt meille kaikille tuli sittenkin yllätyksenä. Ja ensin tuli se, että Venäjä ihan oikeasti hyökkää sinne Ukrainaan, eikä vaan tee erityisoperaatioita ja ota Krimiä ja niin poispäin. Ja sitten sodan niin kuin täydellisen niin kuin epäinhimillinen kulku ja siis kaikkien ihmisoikeuksien unohtaminen ja nämä sotarikokset ja kaikki, niin näistä ei niin kuin tahdo toipua. Mutta totta se on, että siihen tuossa passiossa soditaan myös Ukrainassa. Mm-hmm. Mutta en mä tiedä, historiaa mä sen olen selvittänyt. Kai me kaikki ollaan järkyttyneitä siitä, että esimerkiksi tulee tällaista ikiaikaista sodankäyntiä, joka suuntautuu suoraan siviileihin ja kaupunkeja piiritetään ja näännytetään janoa ja nälkää ja tämmöistä, niin tässä on niin kuin unohtunut kaikki sellainen sodankäynninkin etiikka, mikäli semmoisesta ylipäänsä voidaan puhua. Siis järkyttynyt olohan tässä on koko ajan. En mä haluaisi olla selvänäkijä. Kirjoitatko tällä hetkellä jotain tai pystytkö kirjoittamaan tällä hetkellä jotain? En mä tällä hetkellä, mutta mä väsähdin tuosta passiosta myöskin niin täysin, että kyllä tässä nyt mä pidän ihan hyvällä omalla tunnolla taukoa. Mm-hmm. Enkä mä tiedä, kirjoitanko mä koskaan enää, mutta se nyt jää nähtäväksi. Kirjoitanko koskaan? Kuulostaa uhkaavalta. Ei mä uhkaan. Se oma niin kuin tunne on nyt, että tuossa oli niin kuin tuossa passiossa tavallaan niin paljon sanottu, että nyt täytyy sitten lähteä jostain pienestä taas liikkeelle tai jostain ihan erilaisesta. Mutta pieni tuostakin piti tulla. Mä päätin kirjoittaa pienen kirkkaan kirjan ja aloitin sen. Mä olin ekan sivun kirjoittanut, mä tajusin, että oho, mitenhän tässä käy, että alkaa niin kuin, niitä alkaa työntyä niitä henkilöitä sinne. Kun mä Savonarolasta aloitin, niin ei mulla ollut tarkoitus tuottaa kuin sille yksi vastavoima, mutta sitten vastavoima jo toi mukanaan siis sukusiteitä ja erilaisia. Se alkoi niin kuin, se kirjoitti niin kuin kyllä itsensä toi passio. Ja sitten taas täytyy sanoa, että kun se on poikkeusaika, niin sehän on korona-ajan teos. Mä se ikin maailmassa pystynyt niin kuin multa elämältäni keskittymään niin kuin tollaiseen, koska sehän vaatii, että se on koko ajan päässä, eikä siihen tule paljon häiriötekijöitä, niin se on korona-ajan teos kyllä. Miten sä pystyt niin kuin pitämään sen kasassa, kun se on niin laaja sen materiaali? Se on hullu sanoa, mutta ei se musta ollut kauhean vaikeaa. Mä kirjoitan aina kaiken kronologisesti, että esimerkiksi nuo episodit on kirjoitettu kronologisesti, niin sitten kun mä oon siinä viimeistä kolmannesta yhdestä episodista, siellähän on niin kuin 8 episodia plus epilogi, niin
se alkoi niin kuin kartua sinne kultaiseen leikkaukseen, sinne viimeiseen kolmannekseen suunnilleen, niin sitten vasta mä niin kuin rupesin miettimään, että missä päin tämä tarina jatkuu. Mutta sen, että mä sen Solovetskin halusin sinne mukaan, niin se tuli viimeiseksi, niin se siellä pysyi, mutta muuten sitä niin kuin, kyllä, niin, muuten mä sitä improsin siinä matkalla kyllä. No just se, mikä tässä niin kuin tekee jotenkin mulle rakentaa niin kuin analogiaa tähän Ukrainan tilanteeseen, on just tämä tämmöinen kirkkojen ja niin kuin uskontojen moraali, jonka sä lähdet rakentamaan sieltä Savonarolasta ja päädyt sitten Solovetskiin. Että siinä on niin kuin hirveän paljon samanlaisia elementtejä kuin mikä on Ukrainan tämän koko kriisin taustalla ja mitä niin kuin Putin sieltä on julistanut omaa totuuttaan ja ukrainalaiset niin kuin omaa Kiivin totuuttaan ja miten nämä niin kuin törmää toisiinsa, niin huomasit sä niin kuin itse, että sä niin kuin rakennat tämmöistä, tämän tyyppistä kaarta Eurooppaan tai tähän olemassaoloon, että miten siellä nämä erilaiset moraalisäännöt kulkee? No sillä lailla, että mä en oikeastaan juurikaan muuta ollut päättänyt siitä muuta kuin, että siellä kulkee se koru. Ja senkin se korukin sit vasta, kun mä kirjoitin, niin siitä tulikin yhtäkkiä hyvän ja pahan tiedon puu. Ja se, että se korun kuljetus, niin kuin paitsi juonellisena tekijänä, jota se on silloin kun kaksi tehtävää, se on semmoinen rationaalinen, että sen mukana kulkee se juoni ja se liittää niitä ihmisiä ja maita ja kaikkia yhteen, niin myös semmoisena niin kuin maailmankuvan, että niin kauan kuin se usko on niin kuin täysin konkreettista, niin kuin se siellä on siis niillä alkupään ihmisillä, niin se koru on kasassa. Ja sitten kun se alkaa abstrahoitua, niin se koru niin kuin, se muuttuu toiseksi ja siitä katoaa osia ja ne häviää niin kuin siitä tarinastakin, että siinä ei jokaista niin kuin rubiinia erikseen seurata. Ja sitten lopussa, kun se on sellaisen, niin kuin, sehän on kunniamitaleina, se katoaa, niin sen laatu on jo heikentynyt ja se on täysin palasina. Että se kulkee sen niin kuin uskon konkretian kuvauksena ja sen metaforana siellä. Ja sitten se, että kun usko vaihtuu niin kuin aatteelliseen, joka siis tapahtuu sitten yllättäen Helsingissä ja Solovetskissa, että se usko ottaa se ottaa aatteellisen, ideologisen muodon. Vastaisiko tämä siihen, mitä sä kysyit? Joo, suunnilleen kyllä. Et se on, mun mielestä se on tietenkin, se jää niin kuin aika paljon myös lukijan omaisuudeksi tämä tulkinta, että miten se koru vaihtaa muotoaan ja mitä se kertoo, niin kuin mikä on hyvä ja mikä on paha, niin se on aika jännittävä, miten, että se ei välttämättä sitä yhtä totuutta äkkiä löydä, mikä ei varmaan ole tarkoituskaan. Joo, ei ole tarkoituskaan, koska se ei ole niin kuin julistava kirja, että mun mielestä se kaunokirjallisuudenkin kirjoittaminen on itse asiassa tutkimusta, että sitä niin kuin sopisi lähteä siihen ja siihen ainakin itse pyrin, että en mä tiedä mihin tämä päätyy, enkä mä tiedä miten tämä luetaan ja mitä tämä heijastaa, mutta yrittää olla mahdollisimman vilpitön siinä. Kun mä ajattelin sitä, että itsellä, jolle niin kuin Tšehovin novellit on siis semmoista, johon mä palaan niin kuin vähän väliä, siis että mä en väsy niihin, niin se mitä suurinkin tragedia aiheuttaa aina jonkun levollisuuden ja semmoisen valon tunteen, niin se on ehkä se, mihin itse kirjailijana sitten pyrkii myös. Totta. No mitäs, tietenkin kun mä luin sitä, niin mä ajattelin, että tässä on 8 episodia, tämä on kroniikka. Selvästi, jos se on 8 erilaista kertomusta, että tästähän tulee oivallinen tämmöinen sarja, TV-sarja tai elokuvasarja, että onko semmoista nyt syntymässä? No, sanotaan, että 8 eri paikkaa ja kaikki epookissa. Niin jos siitä joku kiinnostuu, niin kallista tulee, mutta siinä kyllä olisi. On se siinä siis kansainvälisen tuotannon
paikka. No huono se, jos joku Tolkien menee tuolla, niin mitä siihen on miljoonia mennyt, niin äkkiäks tähänkin? Niin, just joo, että tervetuloa vaan miljoonat, että, mutta ei ole kukaan vielä kysynyt. Joo, nämä viime aikoina nämä miljardit, no enää ei puhutakaan miljoonista, puhutaan ei, miljardista. Joo. Mäkin huomaan täysin kevyesti, mä kirjoitan, että 3 miljardia meni aseisiin. 3 miljardia, sehän on ihan vähän. Edellinen oli 20 miljardia. Niin, että tämmöinen niin kuin miljoona sinne tai tänne, niin kuin taiteeseen pantaisi nyt 1 miljoona. Joo, ei niin helposti panna, kuten niin. On korona-aikanakin huomattu. Niin, kyllä se on. Se on niin kuin, siis semmoisia summia, mitä ei ole niin kuin aikaisemmin voinut käsittää tämmöisenä niin kuin taiteen seuraajana. Että joku saa 10 000 euroa apurahaa ja on onnellinen monta vuotta siitä. Joo, ja kyllä se kun katsoo siis tota, vaikkapa nyt, että postiin etsitään pääjohtajaa, joka ei varsinaisesti vaadi mitään erityistaitoa, niin sen kuukausipalkka on se semmoinen niin kuin taiteilijan 2 vuoden palkka. Ja se on niin kuin, siis huipputaiteilija, jolla siis ihan oikeasti on niitä erityistaitoja. Että näin tämä menee, että meillä ei arvostetaan oikeastaan missään maailmassa. No, urheilijat tietenkin myöskin saa siis tota, aika lailla lajista riippuen, niin voivat päästä. Mutta vain osaksi elämäänsä kuitenkin urheilijat, koska ne joutuu tekemään sen sillä niin kuin kyvykkyydellänsä. Mutta että nämä tämmöiset esimerkiksi ammattijohtajien paikat, niin nehän on ihan siis hillittömästi niin kuin palkattuja myös julkisella sektorilla. Ja nehän on semmoisia ikuisuuksia, että kun yhdestä johtajan paikasta lähtee, niin tota seuraavaan pääsee. Ja jos sitä nyt vertaa siis niin kuin taiteilijoiden kompetenssiin, niin onhan se nyt hämmästyttävä. Siellä nyt teatterikoulussa tai taideyliopistossa tuli voimaan tämä niin kuin ikuisuusvirka. Että se ei olekaan enää 5 vuotta kerrallaan, vaan ihmiset voi olla siellä professoreita tai lehtoreita loppuelämänsä. Niin muista, että silloin kun sä itse olit siellä, niin voisitko kuvitella, että aina vaan olisit siellä? No se täytyy sanoa, että tota, se kuukausipalkka, joka professorilla on yliopistossa, niin se vastaa kansanedustajan palkkaa jotakuinkin täydellisesti. Ja sen rahan kaapiminen tuolta kentältä on niin vaikeaa, että mäkin olin ollut freelancerina, kun mä menin sinne, mitä mä olin 47-vuotias. Niin tota, freelancerina koko ikäni ja opintolainat ja asuntolainat ja tota, kaikkea ja epämääräistä työtä, eikä minua ole koskaan mikään huolettanut. Mutta kun mä lähdin sieltä, niin mä ajattelin, että mitenköhän mä tuhun toimeen, kun mä olin siihen laitostuun siihen palkkaan. Ja mun mielestäni se on ainoa syy, minkä takia siellä esimerkiksi professorit jatkaa niin paljon. Että mun mielestä semmoinen niin kuin taide kouluprofessorin ihanne voisi olla semmoinen 5+2, että siellä voisi vielä 2 vuotta jatkaa sen jälkeen. Ja tota, kun se on 5 vuoden virka, siellä on nimittäin mahdollista jatkaa, niin kuin, tai oli silloin, kun ennen kuin tuli ikuisuusvirkoin, niin vielä 2 vuotta, että se voi saattaa niin kuin seuraavalle rauhassa, etsiä rauhassa seuraaja ja sitten saattaa sen loppuun. Kun 2 vuottahan siinä menee joka tapauksessa niin kuin ihmetellessä ja keksiessä kaikenlaista. Mutta pidän huonona sitä, että varsinkin taidekentällä, niin se huomaa teatterialallakin, niin kun kävin itse siis teatterikoulun vuosina 71-75 ja tota, byrokratia oli siis ehkä 40 kertaa pienempi siihen aikaan ja siellä oli kuitenkin nämä päälinjat, joita silloin koulutettiin, joista se massakin syntyi, eli ohjaajat, dramaturgit ja näyttelijät. Ja sitten ei ollut vakituisia virkoja, niin meillähän kävi siis Kansallisteatterin näyttelijät, Maria Korhonen on siis sukupolvesta toiseen niin ollut tuntiopettajana siellä, ja me saatiin, niin oli rahaa niin kauheasti siihen niin kuin substanssiin. Ja nyt nämä budjetit tahtoo mennä niin kuin kaikissa noissa laitoksissa, niin ne menee siis se byrokratian ylläpitoon. Joo, kun mäkin muistan, kun oli Ehresvärdin tiellä oli koulu silloin, ja siihen aikaan mäkin siellä haahuilin tai opiskelin, niin oli 5 kerrosta ja 2 kerrosta oli niin kuin teatterikoululle
Ja 3 kerrosta oli byrokratialle. Joo, se oli se, joo niin ja se kokouksella on ihan siis sama juttu, että se paisuu ja sitten, että opettajien ajasta meni jo silloin ja se ilmeisesti on pahentunut, niin menee ihan tolkuton aika niihin raportointeihin ja sellaisiin. Joten kukaan koskaan lue, ne siis suljetaan jonnekin kaapeihin ja, tai nykyisin jonnekin sähkökaapeihin, digikaapeihin. Pilveen. Joo, pilveen ne menee, lipuvat pois. Tässä oli 2 viikkoa sitten siinä sun duaalissa istui Christian Smets meillä haastateltavana ja hän oli just niin kuin ilmoittanut silloin, tai se oli niin kuin julkinen tieto, että hän lähtee teatterikoulusta. Siis hän oli siellä näyttelijän työn professorina ja hän nyt lopettaa ensi syksynä. Ja hän ei sitä hirveästi niin kuin halunnut avata, miksi näin on, mutta näin ymmärsimme, että se byrokratia on niin raskas, että siinä jää niin kuin itse sille taiteelle niin vähän hengitystilaa, että hän ei enää jaksa. Joo, se on tuttua. Ja se on tuttua, että mä muistan kanssa, kun oli tämmöisiä pakollisia hallinnon kehittämisseminaareja, jotka, ja niitä oli koko ajan. Ja sitten mentiin 3 päiväksi jonnekin. Ja sitten mäkin kysyin, että milloin tämä on kehittynyt niin, että saa keskittyä siihen opettajan ja oppilaan kohtaamiseen, josta on koko ajan kysymys. Mutta tämä koettiin tietenkin loukkaavaksi ja kyllä mä sen ymmärsin. Mutta että näinhän se tämmöisissä laitoksissa myöskin hallinto elää niin kuin omaa elämänsä. Että ne on yhtäkkiä niin kuin pääasiassa heidän työpaikkoja ja sen näki tuollakin. Ja sieltä sitten kun mä 5,5 vuoden kuluttua palasin niin kuin kentälle ja vaikka sitä byrokratiaa on teattereissakin, niin kun se substanssi on siellä niin kuin selvä, joka on se, että rahat tulee lipputuloista. Tietenkin ne tulee siis yhteiskunnan tuesta ja esityskerroista ja näin, mutta että on tarkoitus tehdä näitä esityksiä, niin mulle tuli sellainen tunne, niin kuin, että no nyt se byrokratia niin kuin palvelee tätä substanssia. Ja tuolla oli välillä sellainen tunne, että siellä on sekä opettajat että oppilaat on niin kuin sen byrokratian kiusana, sen työpaikkakiusaajia niille, kun niillä on kaiken näköisiä tarpeita, niin menisi paljon paremmin kuin niitä ei olisi ollenkaan siellä. Kyllä oikein niin kuin, se oli todella niin kuin rankkaa toi, ja mitä mä tuon kuullut, niin se on pahentunut, vaan sitten on yllättäen jo 20 vuotta siitäkin, kun mä lähdin sieltä. Mites, kun sä itse pyrit teatterikouluun, niin sä pyrit dramaturgilinjalle ja sitten vaihdoit näyttelijätyöhön, niin mikä tää sun identiteetissä tällä hetkellä niin kun on, tai miten sä koet, oot sä niin kun enemmän kirjoittaja, näyttelijä vai ohjaaja vai kaikkea siltä väliltä, vai mikä sä oot? No kyllä mä niin kun oon kirjailija, että se on ollut semmoinen, tää niin kun romanttiselta kuulostaa, mutta sitten kun mä 8-vuotiaana vihdoin opin kirjoittamaan, niin mä niin kuin heti päätin ryhtyä kirjailijaksi. Se on ollut niin kuin mun identiteetti ja siihen on tullut sitten vähän kaikenlaista muuta. Mä olin lukenut järisyttävän teoksen Anni Polman Tiina. Niin sitten oli tämmöinen, että me olemme. Joo, että tätä niin kuin mä haluan tehdä kanssa tämmöisiä maailmoja ja luoda. Ja sitten mä en koskaan niin kuin luopunut siitä. Niin kuin, että se toinen ammatti tuli kirjoittajakoulutusta, ei käytännössä ollut Suomessa silloin ollenkaan. Niinä vuosina siis silloin 70 ja sitten se, kun mä olin siellä dramaturgipuolella, niin kyllä se oli heikkoa silloin. Se parani niin kuin myöhemmin, mutta kyllä se oli heikkoa se kirjoittamisen opetus. Siis mä yliopistossa opiskelin kirjallisuutta, kotimaista kirjallisuutta ja draamakirjallisuutta ennen kuin mä uskalsin pyrkiä teatterikouluun, niin se tapa taas lähestyä kirjallisuutta ei ruoki niin kuin kirjoittamista. Se on niin kauhea teoreettista ja sitä paitsi niin mulla on vähän semmoinen tunne, että siellä ei jotenkin oikeastaan ollut mitään metodologiaa silloin. Että se oli vähän semmoista, että niistä vaan niin kuin vähän juteltiin ja sitten otettiin kauheasti entisistä kritiikeistä selvää, että se oli aika niin kuin se yliopistollakin, niin semmoista. Se on muuttunut sekin täysin. Hyvä, että se ylipäänsä on olemassa. Nehän meidän no lopettaa koko joo. Tiedekunnan joo. Tässä vuosi sitten. Saatiin pelastettua, että siellä niin kuin jatkuu edelleen draama- ja kirjallisuuden opetus. Että se olisi sitten jäänyt kouluun vai? Joo.
että semmoinen sivistysvaltio meillä on. Joo. No tota, sitten mä olisin kysynyt, että kun katsoo tätä sun kirjailijauraasi, että sä oot lähtenyt sieltä niin kuin omista kotikonnuistasi kuvaamaan suomalaista yhteiskuntaa ja sulla välillä sinusta haluttiin tehdä tämmöinen tuleva uusi työläiskirjailija suunnilleen Väinö Linnan seuraaja, tämmöinen työläiskirjailija Saisio, mutta ei sitten tullutkaan työläiskirjailija Saisiota, vaan sä aika nopeasti sitten niin kun sun nämä genret vaihtui ja sä rupesit kirjoittamaan yhä suurempaa ja yhä soivempaa, että sulla niin kun rupesi tulemaan näitä valtavan hienoja upeita musikaaleja. Niin miten sä sinne päätyit? No se pitkä tietysti, mutta nyt kun sä sanot tuon työläiskirjailija, niin näin todella on. Ja sitten mä muistan, kun mä sain J.H. Erkon palkinnon, joka on nykyisin tämä Hesarin esikoispalkinnon. Ja se oli jossain, mä asuin silloin Rovaniemellä 1,5 vuotta, kun mä olin siellä teatterissa ensimmäisellä kiinnityksellä ja viimeisellä kiinnityksellä myöskin. Ja lähdin sieltäkin kesken pois. Mä pyysin 1,5 vuotta virkavapaata, että se kiinnityksellä olo ei ollut mun juttu. Mutta se oli kabinetissa semmoinen, siellä oli paljon silloin lehdistöä paikalla. Ja ne rupesivat mun pään yli keskustelemaan, syyttämään kustantajaa, että se haluaa lanseerata mut työläiskirjailijana, koska se oli suuri arvonimi siihen aikaan. Se oli suunnilleen kuin akateemikko nykyisin, jos oli työläiskirjailija. Tai Venäjä-asiantuntija, josta on ihan kauhea taistelu aina, että kuka on ja kuka ei. Ja siis siinä määrin, että kun mä kävin vessassa välillä, ne oli unohtaneet mut kokonaan, siirtyneet seuraavaan paikkaan väittelemään. Mä sanoin, tyhjä kabinetti, kun mä tuun sieltä. Mä lähdin niin ollen Rovaniemelle seuraavalla junalla. Ja mut sitten mähän sit kirjoitin Elämänmenon jälkeen Sisarukset, ja se on... Mä en ole kauhean ylpeä siitä, mutta en mä nyt halua sitä haukkuukaan, jos se ei johonkin ole vaikuttanut, mutta se oli selvästi semmoinen, että kakkostyö piti saada niin kuin nopeasti ohi. Mutta sitten mä rupesin ahdistamaan niin kuin mikä tahansa määrittely, niin kuin on aina ahdistanut, että jos jostakin kehutaan, niin mene jo pois sieltä. Tätä mä kyllä yritin oppilailleenkin koulussa tai opiskelijoille niin opettaa, että älkää antako kenenkään määritellä, koska mä tiedän, että nuoret ihmiset, nehän haluaisivat, että saisi kirjallisena jotenkin, ne haluaisi kaikki niin kuin jonkun välitilinpäätöksen 2 kertaa vuodessa, jossa heitä niin kuin luonnehdittaisiin. Ne oli hirveän pihaisia mulle, kun mä en suostunut luonnehtiin. Joskus mä vähän kiersin sitä, mutta se oli hirveän mielenkiintoista muutenkin, kun kirjoittajat on semmoisia, että ne ei kestä kauheasti sitä. Mä huomaan nuoret kirjailijat, että heidän henkilöstään puhutaan tai siitä, niin jos on joku semmoinen ominaisuus, joka oli ongelmallinen, mä aina keksin, että mulla oli kerran sellainen oppilas, jolla oli sellainen ominaisuus. Mä en kertaakaan niin kun katsoa silmiin enkä viittaa siihen, jonka ongelmasta mä puhuin, koska mä tiedän, että se kuuntelee just silloin tarkasti, kun se ei joudu reagoimaan siihen. Ja sitten ottaa mitä ottaa ja jättää, mikä on tarpeetonta. No sitten sä, kun tämä Jussi Tuurnan ja sinun yhteistyö, niin se syveni vuosi vuodelta ja vuosikymmenestä toiseen. Ja sitten Laura Jäntti tietenkin ohjaajana siinä kolmantena, että tämä teidän tiimi on ollut niin uskomaton tuottajana ja taiteen tekijöinä, kun te olette tehneet näitä musikaaleja. Että mä kattelin tuolta, että aina kun on annettu uusi Lea-palkinto niin kuin vuosittain jollekin Suomen parhaalle näytelmälle, niin siellä sulle joka toinen vuosi on aina teidän tiimi. Ja niin kuin homosta se kai alkoi. Et homo oli semmoinen, joka niin kuin se järisytti jotenkin suomalaista teatterikenttää. Et miten siinä niin kuin suoraan laulettiin ja puhuttiin ja otettiin esille niin kuin kissa pöydälle. En tarkoita, että ei mun kissaa, mutta tämä temaattinen kissa. Ja siitä tuli niin kuin valtava menestys, ihan valtava menestys. Niin tiesittekö, että olette tekemässä menestysnäytelmää ja aika rohkeasti kävitte niin kuin päin, mutta niin kuin ihan siitä vaan. No mä olin Jussin kanssa, siis Laura Jäntin kanssa me on tehty niin kuin vuodesta 70 yhteistyötä. Meillä on vissiin niitä 15 tai jotain yhteistyötä, isoja ja pieniä.
Ja mä oon Jussin kanssa sitten niin kuin toisaalla tehnyt ja sitten nämä yhdistetty, mutta homonhan mä ohjasin itse, sitten toi Laura ohjasi Laavan ja ton. Niin se Jussin kanssa niin kuin oltiin puhuttu paljon semmoista niin kuin uudesta musikaalista, jossa siis voidaan, jossa se niin kuin, ei se nyt ole Jussi ja mun keksintö on missään tapauksessa, mutta semmoinen, että se voi niin kuin liukua se, ettei tule se, kun musikaaleissa mua vaivaa aivan hirveästi se, että on kohtaus ja sitten laulu. Ja kohtaus ja laulu. Sitten ne on vielä toteutettu usein niin, että ne akustisesti tippuu ne kohtaukset, että ne voi olla kauhean niin kuin naturalistisia. Ja sitten se laulu on joka tapauksessa niin kuin tyylitelty. Että nämä on tämmöisiä asioita, joista me puhuttiin, ja me oltiin Jussin kanssa vaan puhuttu, että tämmöistä homoista pitäisi tehdä näytelmä, että jotenkin suunniteltu, että joku teltta niin kuin vuokrattaisiin, ja tälle ei me ajateltu ollenkaan, mutta kun yllättäen Mika Myllyahosta tuli kansallisen johtajan, niin se sanoi, että hän on kuullut, että te puhutte tuolla Kapakassa, niin tulkaa meille tekemään sen, ja se olikin sitten tosi niin kuin kivaa. Joo, ei, vaikeapa sitä on sanoa koskaan, mistä tulee menestys ja mistä ei. Siis ei todellakaan. Ne on aina vähän yllättäviä juttuja. Meillä oli vähän sellaista niin kuin ongelmaa silloin, kun me ajateltiin niin, että kun siinä on tätä kansallisteatterin vakituista henkilökuntaa ja hirveän kivoja, mutta ne eivät ole homoja, että miten tämä onnistuu, että heterot näyttelee homoja. Ja sehän on vähän tyylilaji kysymys, mutta hyvin onnistui minun mielestäni. On siis joku Juha Muje on aivan unohtumaton. No Muje on ollut kaikissa näissä ja sehän on, on unohtumaton ja valitettavan aikainen poislähtö häneltä. Joo, tässäkin oli vuosi sitten tällä lavalla. Joo. Turun kaupungin teatteri 7 veljestä ja Juha oli siinä. Juha on näyttelijänä myöskin, on pakko sanoa, että kun se on niin tarkka tekstin käsittelijä, se on semmoinen onni niin kuin ohjaajalle, että se voi niin kuin tulla kysymään ohjaajalta, että tässä on tämä kolmisanainen lause, tämän sisältö muuttuu riippuen missä tämän paino, millä sanalla paino on ja mitä sä tykkäät. Näin se olisi, tarkoittaisi tätä, näin tätä. Et nyt kun on semmoisia muutamia, että kuulee siis tuolla esimerkiksi mainoksissa, että paino on aina viimeisellä sanalla. Ja ajatus katoaa siis sen tien, koska kukaan ihminen, meissä ei ole yhtään niin lahjatonta, joka ei osaisi puhua omaa puhettansa niin, että siellä on painot oikeilla sanoilla, niin miten voi olla maksa laatikko ja jää kaukalo. Ja tätä kuulee ihan kaiken tietoa, urheiluselostajat ja toisia just. Pelataan jääkiekkoa. Tulee selväksi, mitä pelaa. Niin, paitsi että se on jääkiekkoa. No, sitten mä kysyn, mahtoiko olla seuraava tuosta homosta, niin oliko se Slaava seuraava vai oliko siinä välistä joku? Slaava oli seuraava. Mä kirjoitin. Joo, ei, kyllä Slaava oli seuraava. Joo. Sitten se tuli se Koivu ja Tähti, tuli Slaavan ja tuon Mustansaaran väliin. Joo. Slaava oli seuraava ja sen ohjasi Laura. Joo, se on nimittäin, muistaaks joku nähneensä Slaavan? Se on nimittäin semmoinen, mitä ei helposti unohda. Nyt mä kotona tässä, kun mä valmistautun tähän tilaisuuteen, mä rupesin lukemaan, että mitä sitä Slaavasta kirjoitettiin. Ai jaa, se oli tämmöinen. Ai siinä tapahtui tämmöistäkin. Sitten mä ajattelin, että mitä jos se olisi niin kuin huomenna olisi Slaavan ensi-ilta, niin mitä täällä tapahtuisi meillä? Se on niin hurjan ajankohtainen, olisi nyt, mutta oli silloinkin. Ja niin kuin mä en ymmärrä, että mistä se, niin kuin, että se oli niin hauska ja se oli niin kauhea. Mutta pääsääntöisesti se lähti aina niin kuin komiikan kautta menemään niihin hirveisiin asioihin. Niin mistä sulle tuli päähän tämmöinen Slaava ylipäänsä kirjoittaa, että niin kuin eläköön? Siis nythän me sanomme Slaava Ukraini, mutta silloin sanottiin se Slaava oli jotain ihan muuta. Joo. Ja se oli kaikki oligarkit, kaikki samat oligarkit, jotka nyt vilisee pitkin lehtien ja ruutujen sivustoja, niin ne kaikki oli siinä sun näytelmässä
kaikki. Ja siellä oli niin kuin ihan tsaareista alkaen mentiin näitä historioita. Kyllä siellä Putinkin oli nimellä Valodia. Joo. Eli Vladimirin toi. Joo. No ei mulla tarvitse sanoa kuin sana Venäjä. Mä innostun aina siis, että jos pitäisi, että olihan Venäjä ajankohtainen silloinkin ja Putin niin kuin vähemmän paljaana, mutta aika tarpeeksi kauheana jo silloinkin esiintyi, kun Slavaa kirjoitettiin. Mutta siellä myöskin tämä siis, Kiovan Venäjän uudelle historiakirjoitus, jota, niin kuin, mutta kaikestaan näistä oli tietysti enteitä. Ja, ja mä olin lukenut siinä vaiheessa siis sekä Politkovskajan, siis toi Putinin Venäjä ja Masa Kersinin, niin muistaakseni se oli ilmestynyt silloin toi kasvoton mies Vladimir Putinin nousu Venäjän valtiaksi. Ja sitten on tämä Sorokin, eiköhän sekin ole Vladimir, muistaakseni. Sorokin, joka on kirjoittanut Pyhän Venäjän palveluksessa tämmöisen dystopian niin kuin tästä kansallismielisestä Venäjästä, joka on taantunut siis niin kuin kaikessa ajetaan troikalla ja ihmisiä ruoskitaan. Ja, se on kirjoittanut sellaisen, ja sekin on hauska, sellaisen aika huiman. Näitä kaikkea mä oon lukenut ja venäläistä kirjallisuutta niin paljon, että jos mulla pyydetään kirjoittaa Venäjästä, niin aina mä siitä mielelläni kirjoitan. Ja hirveän tarkasti vieläpä, niin kun, jos nyt ajattelee tätä, miten sä oot sen historian kuvannut siihen, niin sehän on juuri niin kuin mitä nyt, mihin se johti, missä me nyt olemme. Joo. Ja sit se oli vielä aika hurja silloin, kun kirjoitat siihen toi Nikolain kirkko, joka on siellä Moskovajoen rannalla. Se joku iso kirkko, mistä sä kirjoitat. Siinä joka tapauksessa se samaan aikaan suunnilleen, kun tuli ensi-ilta Suomessa, niin sen kirkon edessä tapahtui poliittinen murha. Joo, joo. Eli se oli niin, niin sillä punaisella langalla, kun käveltiin siinä Slaavassa. Että siellä niin kuin meitä nauratti, mutta kyllä se oli niin kuin aika totinen. Mutta jos siinä on huomenna ensi-ilta, niin se olisi jo aikaansa jäljessä. Nyt kun se kaikki on niin kuin tapahtunut. Niinhän se on, joo. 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 No, sitten mä hyppäisin tähän, että jos puhutaan tästä Euroopan historiasta, mitä sä oot käsitellyt, niin tämä Mustasaara, eli niin kuin Euroopan romaanien kertomus, tämä myyttinen kertomus saarasta, jota ei koskaan ollut, mutta joka oli niin kuin tämä mustalaisten suojeluspyhimys, se on, joo. Ja se on Mustasaara. Joo. Joo. Ja niin koko tämä tarina, kun se yhtäkkiä tulee Suomen Kansallisteatteri esittää Mustasaaran, hetkinen, missä nyt mennään, että siinä piti kahdesti niin kuin ravistella päätään, että tämäpä on mielenkiintoista, että miten sä tämmöiseen aiheeseen oot osunut? No näissä musikaaleissa on vähän se, että kun Jussi Turna siis on ollut siinä säveltäjänä, kapellimestarina ja esiintyjänä, laulajana ja kaikkea, niin se on poikkeuksellinen säveltäjä sille, että se syöttää ideoita myöskin. Ja näin, kun sitten pyydettiin, että tehkää trilogian, niin kuin tämän musikaalitrilogian kolmas osa, niin kyllä se lähtee paljon siitä, että mä kyselen myöskin Jussilta, että minkä tyyppinen musiikki sitä kiinnostaa. Ja sitten sillä on, että mä sanon, että mua voisi kiinnostaa toi romanien historia Euroopassa, koska siitä puhutaan hirveän vähän ja ne on olleet todella, siis juutalaisten vainoista kuitenkin puhutaan enemmän. Nyt taas kyllä hämmästelin, kun mä passiota kirjoitin ja niistä niin kuin luin enemmän, että miten järjestelmällistä se on ollut, että 5 vuotta on jossakin voinut olla yhdessä paikassa, kunnes sinne on taas tullut kaikki pogromit ja kaikki. Mutta romanien, siitä on kirjoitettu kauhean paljon vähemmän niiden niin kuin täydellisestä vainosta. Että nehän on olleet semmoisia, että niitä on saanut seivästää tuonne pitkin ja sitä on pidetty hyvänä tekona. Ja sitten romanit on niin kuin kiinnostava ryhmä myöskin siksi, että ne ei ole oikein integroituneet minnekään, että se kulttuuri on niin vahva, että elävätpä ne siellä tai täällä, niin se integraatio on niin kuin kauhean paljon vähäisempää kuin muiden osalta.
ja kohtalo niin kuin hirveä. Ehkä se näistä lähti, mutta niillähän oli niin kuin sit vastapuolena Le Penin. Siellä on Marine Le Pen, joka on tota, ja tämä isä Pen ja tytär Pen. Jopa joka herran Macron esiintyy siellä. Oliko siellä Macron? On siellä Macron. Okei, okay. Mä oon unohtanut. Mulla on semmoinen pää, että mulla tahtoo siitä unohtua, kun mä en koskaan palaa niihin enää sen jälkeen. Mutta nää, huomennahan sitten äänestetään. Mä eilen kuuntelin uutisista, että Le Pen, Marine Le Pen on tota saavuttanut Macronia nyt niin, että ero ei enää ole tota suurikaan. Ja tämä on erittäin hämmästyttävää, kun siitä ei ole kuukauttakaan, kun siellä tota Le Penin kannattajat joutuivat repimään niitä halauskuvia Putinin kanssa pitkin, niin kuin, joita oli just saatu levitettyä, että Ukraina tulee siihen päälle ja sitten pitää saada 1,5 miljoonaa julistetta pois, jotka on pitkin kaupunkia. Ne ei lakkaa tarjoamasta tämmöistä draamallista aineesta myöskään nämä Le Penin perhe lähinnä, kun ne vielä riitelee keskenään siitä. Järjestysmies vie isä Penin poistavat tuota kokouksesta, puoluekokouksesta, kun hän on itse perustanut sen puolueen ja sitten, että isän ja tyttären välillä on tämmöinen, mutta kummatkin on Putinin kavereita, koska Putin tukee sekä äärivasemmistoa että äärioikeistoa niin kuin sotkeakseen Euroopan, mutta onhan tämä mielenkiintoista, että kun elämä koostuu paradokseista, niin kaikki, mihin Putin pyrkii, kääntyy päinvastaiseksi. Heikko Eurooppa muuttuu yhtäkkiä salaman nopeasti yhtenäiseksi ja niin edelleen. Jotain lohdullistakin tässä, mutta kamala on hinta, mikä tästä kaikesta maksetaan. Tai he maksavat erityisesti Ukrainassa. No ja sitten seuraavaksi lähditkin Budapestiin edustamaan suomalaista kirjailijaa Budapestin kirjailijakongressiin, josta esittelit tämän kolmoissarjasi tai tämän niin, trilogian joo. Ja niin kuin, jossa koko trilogia perustui tämmöiseen sukupuoliseen toiseuteen. Ja siellä ne unkarilaiset vaan ihan kiltisti istui ja kuunteli ja ei ollenkaan kävellyt ulos niin kuin jossain muualla. Niin tota, Pietarissa käveli samassa niin, kohdassa puolet niin, yleisöstä pois. Mä muistan lukenut. Joo, tuli Pietari Suomi-instituutin johtajan asemalle mua vastaan ja sanoi, että onko sulle tärkeää, että sulla on viisumi täällä vai olisiko susta okei, että jos se menee muutamaksi vuodeksi. Mulla oli venäläinen ystävä, joka sanoi, on se hänelle tärkeää. Mä sanoin, että no, kyllä mä puhun mistä vaan, mutta se oli ihan hullua siis Pietarissa. Sitten on montakaan vuotta, että ne niin kuin kohteliaasti poistuivat, kun sanottiin sana homoseksuaalisuus. Mutta siis yksi semmoinen äiti, mä näin, että se talutti siis murrosikäistä tytärtä, niin että se piti niin kuin käsiä sen korvilla tänne, kun se kusetti näin. Se ei saa mitään tämmöistä kuulla, mutta Budapestissa ei ollut mitään ongelmia. Joo. No sieltä vaan, kun tulit, niin mä muistan, mä tein sun haastattelun niin, Unkarin lehteen. Ja tota, sit kaikki, miten ne palvoi sua, ja sä olit niin kuin suuri sankari, punaista mattoa joka puolella ja kaikkea. Ja sitten mä ajattelin, hyvänen aika sentään, että nyt tämä sama Orban siellä niin kuin vetelee kaikki äänet ja on kohta diktaattori tai mun mielestä on jo, jos muuta kysytään. No on toki joo. Niin, et oliko silloin sun mielestä näkyvissä tämmöinen kehitys siellä Unkarissa, että niin kuin veljeskansa, niin kuin, mä muistan, sä puhuit siitä, että ei ne niin kuin mitenkään samaistu mihinkään suomalaisukrilaisiin, että suomalaisukrilaiset on niin kuin kalakauppiaita, mutta ne ovat niin kuin kunnon hunneja ja Attilan jälkeläisiä, että näin ne puhuivat. Mutta tota niin, millainen fiilis silloin oli niin kuin noin poliittisesti sun mielestä? No tota, tietenkin kun on tekemisissä kirjailijoiden ja kulttuuriväen kanssa, joita sitten niin kuin siellä messuillakin oli ja sitten mulla on ollut kolmekin eri kääntäjää siellä, niin hehän ovat ei-orbanilaisia, sitä ei ole niin kuin vaikea ymmärtääkään. Mä näen sitä niin kuin oppositiota siellä, mutta he puhuu kyllä, se mun kääntäjäni, joka nyt tämän trilogian on nyt kääntänyt kaksi osaa ja kolmas menossa, niin se puhui, että
ilmapiiri on muuttunut kovaksi ja ihmiset kauhean epäystävällisiä toisille. Hän on sitten kuitenkin siellä Budapestissa niin kuin asunut. Se on romanian unkarilaisia alun perin. Jotain niin kuin sellaista. Mun mielestä siellä oli kaiken kaikkiaan niin kuin viranomaisten ja kaikkien kanssa jotenkin ikävä ilmapiiri. Semmoinen vähän militantti ja sellainen. Että kyllä siellä siis ilmeisesti se muutos oli käynnissä ja onhan nyt joka tapauksessa Orbanilla ihan mieletön, ihan sivistyneistynyt jotakuinkin kuitenkin häntä vastaan, oletan. Ja onhan siellä, että sitten kun ne otti kiinalaisen rahoitusta esimerkiksi niin kuin yliopistoon ja sitten siellä niin kuin haluttiin varoa tätä, niin siis se, siellähän niin kuin muutettiin nimiä taivallisen aukion kaduksi ja kaikkea, että se oli tämmöistä unkarilaiset on vähän semmoista kyynistä tai satiiristakin kansaa mun mielestä. Joo, no on ainakin olevinaan hienompia ihmisiä kuin suomalaiset. Joo, husaareita. Olen huomannut sen näissä suomalais-ukrilaisissa yhteistyökuvioissa, että unkarilaiset ei paljon viitti lotkauttaa korvaansa, kun ne on Attilan poikia. Mutta tästä suomalais-ukrilaisuudesta tulee sitten mieleen tämä, joka on tietenkin se on mun ihan niin kuin kaikkein hienointa, mitä mä olen nähnyt musikaalin rintamalla, on tämä Koivu ja tähti, joka on siis, se oli Kansallisteatterin 100-vuotisprokkis. Joo. Ja sen niin kuin lähtökohtana on tämä topeliaaninen maailma, ihan oikeastikin niin kuin vanha historia, ja siitä lähdetään menemään eteenpäin. Ja sitten yhtäkkiä se, niin kuin, se lähtee luovimaan semmoisia kapeita väyliä, joissa kohdataan nämä uralilaiset suomen sukuiset kansat ja siellä sitten se miten taas olet nähnyt tapahtuvan jotain kauhistuttavaa, joka nyt on meillä edessämme, niin sä olet kirjoittanut sen siihen musikaaliin, joka oli niin kuin, se oli hyvin tämmöinen toisaalta niin kuin kepeä, toisaalta tämmöinen topeliaanisesti sadunomainen, tämmöinen kansallisromanttinen, toisaalta hyvin vakava, toisaalta niin kuin toi sinne uusia aikoja, kuten se, että aasialaiset tulevat ja valloittavat Suomen. Ja sitten on ilmaston lämpeneminen, kaikki romahtaa ja siellä lautalla yksinäisenä istuu jääkarhu ja heiluttelee koipiaan vedessä. Ja sitten tämä lautturi vie viimeisiä ihmisiä joen toiselle puolelle, jossa ei enää eläviä ole. Ja vedessä kelluu vielä näitä, se on niittymarilaisia, vuorimarilaisia, vilisee siinä musikaalissa erikoista. Suomalainen musikaali, niittymareja, kyllä kansa yristi korviaan. Ja siellä ne sitten on niin kuin pudonnut sinne vesistöihin ja maailma tavallaan niin kuin katoaa. Niin, mä en ymmärrä tätä sun mielikuvituksen juoksua. Miten sä pääset tämmöisiin sfääreihin, että lähdetään jostain topeliuksesta ja päädytään niittymarilaisiin ja jonnekin niin kuin jäiden sulamiseen. Niin, miten sä luot näitä juttuja, mä en voi ymmärtää. En mä osaa tuohon vastata. Mutta se, siis tässä tapauksessa niin siihen niin kuin, se oli vähän tällaista niin kuin oman tämän sosiaalikuplan kritiikki. Siinähän on siis tämmöinen porukka, jotka kokoontuu kesämökille ja rapujuhliin ja sitten on pettuleipääkin tarjolla, jota on tehty, jota kuulemma jotkut syö nykyisin, kun se on terveellistä. Ja siis, että ne puhuu, johon sitten se kriitikko, joka nyt valitettavasti siellä vielä on siellä Hesarissa, niin sanoo, että joo, nämä puhuu niin kuin liikaa. No se on nyt tarkoituskin, että kaikkea analysoidaan, eikä mitään nähdä, mitä ympärillä on. Että se ja kaikesta on jotenkin se siis, niin kuin ote ja hallinnan ote tuntuu, kunnes sitten niin kuin, tapahtuu se muutos, että ne ei yhtäkkiä ole saarrettu, eikä ne pääse pois sieltä, siis mökiltä.
jolloin ne huomaa, kun GPS lakkaa toimimasta ja oikeasti pohjoinen ja etelä näyttää, ne onkin eri paikassa ja kaikkea, niin se niin kuin hajoaa ja siellä on sit koko ajan, niin kuin, se on niin kuin se muistaakseni, mä en ole sitäkään lukenut sen jälkeen, muistaakseni sen oli niin, että se ensimmäinen osa on niin, että se tippuu aina sinne historiaan ja se toinen osa, että se tippuu tavallaan niin kuin tulevaisuuteen, se realistinen pohja sieltä. Ja niittymarit on paineet Venäjältä ja ne siis elää sen luonnon keskellä jotenkin niin, että ne aina ilmestyy jostain ja katoaa jonnekin ja nämä ei tajua mitään. Mutta että siinä on, säkin olet eläytynyt selvästi, vaikka sulla on mareista ja kaikista enemmän tietoa kuin suunnilleen noin kellään suomalaisella, niin niihin, jotka ei tajua, että ne vaan yhtäkkiä tulee jostain. Joo, minusta se, mitä siinä näytelmässä tapahtuu, niin täsmälleen sama tapahtuu tänä päivänä. Juuri nyt meidän keskellämme. Se on juuri nyt nämä niitty- ja vuorimarilaiset ja kaikki muut, jotka siellä on pulassa ja joiden nuoret miehet vedetään Ukrainaan kuolemaan. Ja koko se maailma on sekaisin, että se, mikä niin kuin välillä näytti, että Venäjällä voi olla niin kuin kansallisia vähemmistöjä, joilla on oma kieli ja kulttuuri. Se ei ole enää mahdollista. Joo, ei se. Se oli aika hurjaa, kun luki Hesarista, mä luin ton. Se on Kremlin ideologi kuitenkin, tämmöinen kolumnisti, joka kirjoitti näistä, että ukrainalaisia ei pitäisi siis kansana ollakaan. Nyt hän vetoaa siihen, koska ne on natseja ja natsit pitää niin kuin kaataa, mutta että ne on siinä määrin natseja, että niillä ei pitäisi olla kansallista identiteettiäkään. Se on Kremlin sivulta, niin että se on aika, se nyt avaa nyt sitä, että miten ja miksi tuolla Ukrainassa tapahtuu niin hirveitä asioita kuin nyt tapahtuu. Miten sä koet sen, kun me ollaan niin kuin kulttuurityöntekijöinä, taiteilija sinä, niin ollaan tosi paljon oltu tekemisissä näiden huippuvenäläisten ihanien taiteilijoiden kanssa ja tehty yhteistyötä ja käyty siellä ja opiskeltu ja ne on ollut täällä ja täällä on ollut kansallisteatterissa ohjaajat sieltä ja muuta. Ja nyt se on kaikki pantu niin kuin kertakaikkiaan poikki. Sitä ei enää ole. Niin mitä tässä niin kuin sun mielestä tapahtuu? Että sen mä oon huomannut, että tänne on nyt tullut aika paljon sieltä taiteilijoita hakemaan niin kuin tämmöistä oikeutta saada viisumi edes pariksi vuodeksi tai jotain tai passia tai jotain. Että niin kuin tänne on tulossa painetta ja muuta, mutta että miten tämmöinen, kun me on niin kuin monta sataa vuotta me on eletty yhdessä ja tehty, niin kuin, meillä on ollut oma Tšehov, joka on ollut yhtä vahva kuin Venäjän Tšehov. Ja meillä on ollut niin kuin kaikki Shostakovitsit, meillä on ollut Stanislavski teatterikoulun perus niin kuin pilarina. Ja nyt ei ole mitään, niin... Niin miten sä koet niin kuin sydämessä tämmöisen tilanteen? No, siis ensinnäkin musta pitäisi erottaa ne, jotka niin kuin esimerkiksi taiteilijoista tästä kulttuurivaihdosta, siis ne, jotka kannattavat Putinia, niistä, jotka eivät kannata, jotka on siellä oppositiossa. Ja meidän pitäisi päinvastoin niin kuin olla se opposition kanssa niin paljon tekemisissä kuin olisi niin kuin ikinä mahdollista. Mulla on hyvin läheisiä Suomessa asuvia niin kuin venäläisiä kaksi, joita mä kutsun perheenjäseniksi, että tämä laajennettu perheenjäsenyys, ne on todella läheisiä. Ne voi niin huonosti tämän Ukrainan sodan takia, että ne on molemmat ollut sairaalassa. Toinen kokee myrkytysoireita tavallisesta ruoasta ja toisen verenpaine on laskenut 60-40. Eihän me voida kääntää niinku selkäämme niille venäläisille, jotka niinku oireilevat, ne kärsii niinku tietenkin, he jos ketkä kärsivät tästä. Mutta se vaatii vaan sen tietysti, että he on olleet täällä toisenlaisen median ja monipuolisemman informaation ja vähemmän valehtelevan informaation kohteena tai saaneet sitä. Ja niillä on toisenlaisia näkemyksiä. Kaikilla näillä on ongelmia niin kuin perheittensä kanssa, jotka on siellä Venäjällä, jotka uskoo tätä. Et meillä on hirveän määrä lähellämme kuitenkin venäläisiä, jotka on todella pulassa.
ja joita ei saisi jättää yksin. Eikä tietenkään niin kuin pitäisi näitä kulttuurisuhteita niin kuin katkaista, mutta poikkihan ne nyt on ja se on kamalaa, että poikkihan ne, kun ei sieltä pääse pois eikä sinne pääse. Ja, mutta siis tarkka juttu, mikä on heidän näkemyksensä tästä Ukrainan sodasta, että ne haluta yhtään antaa taiteilijaa, joiden mielestä tämä on ok, mitä nyt tapahtuu, mun mielestä. En mä usko, että on hirveästi tulijoita. Eiköhän ne pysy siellä puolella. Niin kuin ne pääsekään pois. Mutta sitten ihan yksi asia, siis semmoinen taas, missä mä nyt olen sitä mieltä, että on mun mielestä erittäin omituista, että jos Suomen läpi kulkee tällä hetkellä Eremitaasin taideteoksia, jotka on ollut lainassa Italiassa, niin Suomen tullut pidättää ne ja ne jotenkin katsotaan kauppasaartoon kuuluvaksi, että tämä on ihan turhaa niin kuin nyt tämän asian riidan kylvöä, että totta kai ne pitää lähettää sen Eremitaasiin. Minun se oli aika erikoinen episodi. Onneksi se saatiin nopeasti ratkaistua. Onko se ratkaistu? Se on nyt ratkaistu, että ne lähtee niihin museoihin, mihin ne kuuluukin. Niin. Että se lakipykälä on, se on niin EU:n säätämä pykälä. Se on EU:n säätämä ja sen pitää koskea niin taidebisnestä. Joo, ja tähän ei ole bisnestä, että se on heidän niin perintöä. Sitä on nyt formuloitu uudelleen että nämä taideteokset saa lähteä Eremitaasiin, mihin ne kuuluu. Se olisi hirveätä, kun olisi jäänyt tänne ainakin Eurooppaan pyörimään. Ehdottomasti, joo. Sinne olisi jäänyt taidearteet, että vaan mitä täällä on museoviraston ihminen, joka varmaan on samaa mieltä, että varmaan koskee muitakin museoesineitä. Että niitä. Joo. Joo, kyllä. Joo, eli hän on Pirjo Uino, joka on museoviraston niin kuin emeriittapäällikkö tai pomo siellä, joutunut näiden asioiden kanssa niin kuin koko elämänsä tekemisiin. Ja erityisesti niin kuin nämä esimerkiksi niin kuin arkeologiset aarteet ja tämä musta arkeologia, jota mä en tiedä mitä sille nyt tapahtuu, että kuka sitä enää kontrolloi, mitä kuka missäkin kaivelee. Mutta se, siinä on nyt rajavälissä. Mutta miten sä arvelit, että miten sä tästä nyt etenet, että sulla on niin kuin tämä jättimäinen tämä passioteos, jota niin kuin edelleen kansa lukee ja varmaan sulle tulee palautetta koko ajan siitä, että se ei ole mitenkään niin kuin unohdettu ja haudattu teos, niin mitäs uutta, sä sanoit, että sä et ihan tiedä, että kirjoitat sä enää ikinä mitään, niin mitä sä kuitenkin armollisesti ajattelit kirjoittaa? Mä en nimenomaan sitä ole niinku ajatellut, että en ole ajatellut. Sen mä niinku ajatellut, että se pitää nyt taas sit olla jotain ihan muuta. Ainakin varmaan pienimuotoisempaa. Toi otti sillä lailla koville toi passio, että mulla on nyt tässä niinku viimeisen 3-4 kuukauden aikana jotenkin hartiat vihdoin, tai siis olkapäät. Mä tuon passion jälkeen, niin eihän mä saanut takia päälle pitkiin aikoihin, että pitää niin kuin auttaa se, että on nämä jumissa niin kuin jäätyneet olkapäät. Oma vika, mä kirjoitan usein makuasennossa niin, että mulla on mä oon niin kuin puolimakaavassa asennossa sängyssä, mä en jaksa istua niin pitkiä aikoja, mikä työpöydän ääressä, niin kyllä se on sitten jymähti niin kuin niin kuin sekä päälle henkisenä ja ihan fyysisenä väsymyksenä. Onko sulla ei ole mitään sihteereitä, jotka niin kuin sä keräät materiaalia jotenkin hienosti ja sitten se sihteeri laittaa ne pinoihin, että tässä on niin kuin episodi 8 materiaalia näin, vaan sä niin kuin itse hallitset kaikki? Mä en hallitse mitään. Mä oon täysin kaoottinen ihminen. Siis mähän kirjoitan ulosottolaskujen niin kuin taakse ne muistiinpanot. Sitten ne katoaa, mutta ne jää mieleen, kun ne on siis kerran kirjoitettu. Mutta ei mulla ole mitään arkistoja eikä sihteereitä valitettavasti. Mä yritän ujuttaa aina näitä tehtäviä jollekin, mutta ei kukaan huoli. Mä sanoin, että mä menisin jo holhoukseen kauhean mielelläni, mutta ei kukaan huoli mua holhottavakseen.
No eikö sieltä teatterikoulusta ne voisi lähettää sinulle tämmöisen assistentin sieltä draamalaitokselta, jotta tämä assistentti voisi niin kuin samalla pitää näitä sun papereita kasassa ja sitten niin kuin avustaa sinua, että missä se lasku oli, jonka toiselle puolelle tuli se runo. Mä voin ottaa yhteyttä sinne, katsotaan ilmestyykö joku, kuinka äkkiä se kyllästyy. Niin, tai sitten ihan joku tämmöinen eläkeläinen, mäkin voisin ruveta hyvin lisää. Kiinni veti. Joo. Nyt on mieletön määrä todistajia. Nyt et voi muistaa, wow. No, mutta ei mulla oikein muutakaan tekemistä. No ei ole, kun mä kuuntelen, missä sä kaikkialla liehut, niin eipä tunnu olevan tosiaan. Niin, mutta semmoista, niin että tuntisitte sen niin tärkeäksi. Ihanaa, että mä tartun tähän ehdottomasti tähän. Joo, mä voin ruveta arkistohoitajaksi kyllä. Niin wow. Tuossa on meidän Anna, tämä mun tytär, se tietää, kuinka hyvä arkistohoitaja se äiti on. Ah, tässä on tämmöinen ketju. Vau. Wow. SKS on se, mitä on jäljellä kyllä. Niin kuin sen on hoitanut siis Katri Kivilaakso ja Heini on niin, siinä. Joo. No, mä pari päivää sitten olin vierailin. Virolainen kirjailija. Onnepalu. Ja häneltä oli just suomennettu semmoinen kaksoisteos. Hän sanoi jotenkin onnettomasti, että nyt ei ole kirjallisuuden aika. Ei kukaan tarvitse kirjailijoita. Oli tämä virolainen näkemys. Mutta mun mielestä Suomessa kyllä niin kuin tarvitaan kirjailijoita. Eikö täällä kuitenkin ihan hyvin julkaista? Tai mitä mieltä sä oot meidän julkaisupolitiikasta? No nythän siis julkaisupolitiikka on sitten mun nuoruudestani muuttunut hirveästi, kun on niin paljon pienkustantamoita, niin nyt esikoisiakin, kuinkahan paljon niitä. Sinä vuonna, kun mä julkaisin Elämänmenon vuonna 1975, niin oli 9 esikoisteosta, sen mä muistan, koko Suomessa. Ja nyt niitä on vähintään 10-20-kertainen määrä. Ja ihmisethän mun käsittääkseni lukee ihan hirveästi. Ja tämä koronahan on ollut sitten, kirjallisuus on varmaan niin kuin, ja kirjailijat on ollut ainoa, joka sinänsä on saattanut vähän hyötyäkin koko koronasta. Juuri siksi, että ihmisillä on aikaa lukea ja sitten kuunnellaan äänikirjoja ja kirjailijoilla on aikaa, kun ne ei liehu myöskään kapakoissa, niin aikaa kirjoittaa niitä kirjoja. Et tietysti sitten, että kun nimikkeitä on niin valtavan paljon, niin ne syö niin kuin toisiaan ja sitten jotkut tämmöiset niin kuin Finlandia-palkinnot, niin se niin kuin pääseminen ehdokkaaksi, niin sitten nostaa siis erilaiset tämmöiset, että koska mä sitä jo aina ohikulkiessani käyn katsomassa, nyt mä oon vähän uteliaana käynyt katsomassa, että onko passio edelleen tuolla akateemisessa kirjakaupassa, se on nyt viidentenä, se oli viimeksi seitsemäntenä, että se myynti on semmoista hiljaista tuolla, mutta sitten kun siellä on ollut näitä siis sekä epäröintejä että mies ja hänen asiansa näitä mun edellisiä, kun ne painokset on nykyisin niin älyttömän pieniä, se on kuitenkin roikkuu siellä akateemisen kirjakaupan niin kuin siellä 10 kärjessä siellä jossain alapäässä. Mä ajattelin, että 95% kirjailijoista kirjoittaa siis kirjoja, joita niin kuin tuskin kukaan lukee. Siis nimikkeet on niin kauhean paljon. Niin, mutta kyllä niitä sitten kustannetaankin, mutta nyt toi Finlandia-raati käsitteli 200 romaania. Mä luulisin, että niitä on tuplaten niin kuin ilmestyi sinä vuonna. Mutta että millä ne elää, siis proosakirjailijat? Millä proosakirjailijat niin kuin elää, kun ne painokset on niin älyttömän pieniä. Ja se on sinänsä, niin mä oikein kovasti niin kuin kannatan sitten siis sekä e-kirjaa että äänikirjaa ja kaikkea, mitä ihmiset haluaa käyttää, mutta että ne korvaukset, mitkä tulee, niin eihän se ole viidesosaakaan siitä kirjamyynnistä kuitenkaan niin kuin kirjailijalle esimerkiksi toi äänikirja. Että vaikka niitä kuunneltaisiin kuinka paljon, niin niillä rahoilla ei läheskään niin kuin elä vaatimatontakaan elämää. Kyllä kirjailijat on aika niin kuin
pulassa. Kirja ei esineenä on muotia nyt ollenkaan. Siis ihmiset sanoivat, että ne kerää pölyjä ja se ei kuulu kuin sisustukseen ja näin. Ja sen takia niitä kuunnellaan sitten. Ja kyllä mä ymmärränkin tietysti. Niitähän kasaantuu. Se on pieni asunto niin hirveästi. Mutta se onkin muuten huisukirjaa. Ja sitten mä ajattelin, että no, nyt kirjailija itse lukee tämän kirjan, että minäpä kuuntelen sitä sun lukemana. Niin se oli kyllä kiinnostava kokemus. Se avasi mulle niin kuin ihan uusia, kokonaan uusia ulottuvuuksia siihen tekstiin. Mä kuulen, miten sä itse tulkitset sitä, mitä sä oot kirjoittanut. Et se oli musta taattoman hienoa. Mä en tiedä, onko muut varmaan niin kuin oot saanut samantyyppistä palautetta, mutta mulle se oli tavattoman arvokasta, että saattoi kuulla kirjailijan äänen tässä. Ei, kaikki kirjailijat ei osaa lukea, olen törmännyt siihen, mutta kun sulla on näyttelijäkoulutus, niin se oli niin kuin eri asia. Että usein on, kun kirjailija itse lukee, niin se on niin tuskastuttavaa, että mieluummin ostaa sen kirjan lukee itse. Mutta tässä tapauksessa, niin musta se oli niin kuin suuri lahja tämä äänikirja. Mutta nehän nyt näkyy syövän näitä painettuja kirjoja, nämä äänikirjat. No joo, se on vaihtoehto ja siitä ei sitten niin kuin jää sitä. Mä ymmärrän sen, että jos kirjoja niin tulee ja tulee, niin ne ei mahdu mihinkään. Meilläkin on ollut sellainen sopimus, että aina kun taloon tuodaan uusi kirja, niin yksi vanha pitää poistua jonnekin saman tien, mutta ei siitä ole kyllä pidetty kiinni, mutta tätä muistutellaan varmaan silloin tällä. Mutta, joo, siis kun lukee itse, siinä on se etu, että ne painot on oikeilla sanoilla. Ne on niillä sanoilla, mitä siinä tarkoitetaan. Että kyllähän niin kuin usein tapahtuu, kun näyttelijä lukee, että se tulkitsee sen niin, että sehän on ihan pieni asia. Paino on toisella sanalla, koko lauseen merkitys muuttuu. Kyllä. No paljonko meillä on? Olla parikymmentä minuuttia. Että jos mä 19. Joo, mä ottaisin mielelläni yleisön mukaan tähän, mutta mä vielä mä kirjoitin tämmöisen, mä jostain löysin. Mitä sä olit sanonut tuosta passiosta itse, että se on sarja sieluuntumisia. Se on musta niin hieno sieluuntuminen. Niin mä ajattelin, että jos sä nyt lopuksi vielä kertoisit, mitä se tarkoittaa. No mä jotenkin lähdin niin kuin etsimään siis tämmöistä sielun ilmenemismuotoja siellä, koska mä siis uskon sellaiseen käsitteeseen kuin sielu, ja sitä voidaan sitten analysoida loputtomasti, että mitä se tarkoittaa, että uskoo sieluun. Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että nekin ihmiset, jotka antaa mulle palautetta passiosta, jotka ei niin kuin usko siihen sieluun, ne sanoo, että siinä on siis semmoinen outo valo tai sellainen outo, se on se just mun mielestä sielu siellä, mutta mä en sitä niin kuin tuppaa sinne mitenkään, mutta siis että kyllähän siinä on se toisena elämisen, niin kuin johon se myöskin päättyy siihen lauseeseen, niin se on niin kuin sen, mun mielestä sen kakkosteema nyt vähintäänkin. Se. Mä voin lukea sen tästä, se on hirveän hienosti sanottu, että ihminen, jonka ei koskaan ollut pakko elää toisena, kuolee maailman syvyyttä tuntematta. Se on aika hieno ajatus. Joo, kiitoksia siitä. Ja se kyllä tuli vasta siellä niin kuin lopussa, mutta siinähän on tätä toisen identiteetin ottamista ja siis muuna esiintymistä ja sen persoonan salaamista. Ja sitten mun oikein niinku arvostama kollega sanoi, että hän ei niinku näe sitä positiivisena, sitä naamioitumista, mutta musta siinä ei ole niinku kysymys naamioitumisesta, vaan siis oikeasta eläytymisestä. Sen, niinku, onhan meissä nyt paljon persoonia, jos niille periksi antaa ja uskaltaa mennä sinne, mutta sitten, että se, että on pakko elää siellä, niin sehän aiheuttaa niin kuin toisen elämän, joka on esimerkiksi just se Helsinki-Solovets-jaksossa se juttu. Mun toiseus on kyllä tuo jääkarhu. Niin kysymyksiä, olkaa hyvä. Joo, siellä on. Mä haluaisin... Sanokaa nimellä, niin sitten tiedetään, kenen kanssa puhutaan. Okay. Mä oon Minttu Ollila ja haluaisin kysyä sellaista, että kun
teos on lähtenyt sun kautta ja valmistunut, ja sit sä kohtaat sen teoksen uudestaan lukijana, kun sä luet näihin äänikirjoihin, niin minkälainen kohtaaminen se on sulla? Onko se sellainen, että oi, tomma olisi voinut tehdä ehkä toisella tavalla, tai vai näin tämä teksti nyt mua itseäni puhuttelee, vai mikä on se sun kohtaaminen sen oman tekstin kanssa lukijana? Joka ainoa painovirhe löytyy, ja ensimmäisessä niitä oli, siis, ja se on raivostuttavaa, mutta kyllä siinä vähän tulee sellaistakin, että lueks mä tän nyt niinku tarpeeksi neutraalisti, että mä en rupea tulkitsemaan tätä niinku lukijalle eteen. Et kyllä semmoisia kysymyksiä. Tämän kohdalla ihan karmeeta oli se, että miten vaikeita nimiä mä oon kirjoittanut. Mä en tullut ajatelleen sitä. Et varsinkin ne puolalaiset, ja sitten mä soitin yhdelle, joka osaa puolaa, ja kun se sanoo, kyllä me kaikki tiedetään, että tämä jonka nimeä nyt, Lehvalessa, joka sanottiin ensin, niin se oikeasti pitää ääntää Lehvalessa. Mutta sitten kun se pitää myöskin, että on se Poplavski, se on Poplavski, mutta se pitää ääntää Poplavski. Sitten mä ajattelin, että ihmiset luulee, että mä oon ollut hammaslääkäri. Silloin tulee tämä Poplavski. Sitten yhdessä sovittiin, että kaikkea ei äänetä ihan niin kuin orjallisesti. Ja sitten kamalan pitkiä lauseita, joita on kiva kirjoittaa, siis puolen sivun lauseita, missä on tämä, että kaikkea, mutta et saa sen yhdellä henkäyksellä ulos, niin että ei, joo, aloitetaan alusta. Se oli yhtä, niiltä osin yhtä tuskaa lukeminen. Mutta tämä ei ollut nyt niin syvällinen vastaus kuin sä halusit, mutta näitä tämmöisiä käytännön asioita näihin törmäsin tämän kirjan kanssa. Joo, kyllä mä käytin useita asiantuntijoita, soitin ja pyysin, että ne lukee mulle, ja niitä koneitakin on tuolla aika paljon, jotka antaa. Se on sitten, toiset lukijat ei tykkää, että ne äännetään niin kauhean täydellisesti, vaan ne tykkää se, että ne olisi vähän viitteellisempiä, niin kuin silloin, kun luet lukiessakin. Mutta mä nyt yritin parhaani, mutta Puolan kohdalla mä annoin periksi kyllä. Olkaa hyvä. Sana on teidän. Tuolla on kaksi. Mitä tätä? Ottaa. No niin joo. Joo. Esa Kantonen, 76. Me oltiin joskus tämän Pirkko Saision kanssa jonkinlaisia hyvän päivän tuttuja, koska opiskeltiin samoina aikoina. Ja nyt sitten minä taideteollisessa lavastusopintosuunnalla. Kyllä, mä muistan. Ja hän sitten taideyliopistoteatterikoulussa. Okei. Ja nyt sitten, kun minä luin lehdestä jostain, että nyt Pirkko Saisio on Jyväskylän kaupungin teatterissa, oliko ohjaamassa, oliko seuraamassa näytelmän elämänmenoa tekemistä vai mitä se oli, niin minä lähetin kirjeen hänelle, ja minulla on tämä kirje tässä nyt mukana. Tässä siis kopio. Tämä hetken kestää, mutta kuinka pitkä, kun meillä on hirveästi aikaa. Pirkko Saisio, CO, Jyväskylän kaupunginteatteri, Vapaa-Aurinkatu 36, Jyväskylä. Hei, sain kivan sähköpostiviestin ihan itseltään taitoisen korkeakoulun elokuvataiteen ja opetustaiden laitoksen professorilta Liisi Ikoselta, jonka aloitteesta koostekirjani Esan Storit on nyt hankittunut johtamansa esittävän taiteen lavastuksen kirjahyllyyn. No niin tässä on, tämä voi jättää väliin seuraavat. Ote-kirjastoni. Omat opiskeluvuotena taidettuissa oppilaissa sattuivat ajankohtaan, jolloin lainausmerkissä pahin ongelma lavastustaiteen opiskelussa oli opetustilojen puute. Ateneemme huonokuntoinen opintosali ja vajaan 44 metrin suuruuden, eikä sitä tehokkaasti voi käyttää, koska sali isolla oli tyhjennettävä joka päivä iltaoppilaita varten. Lisäksi teatterikoulun opetusteatterin puute heijastuu tännekin. Ei ole paikkaa, missä lavastaja oppilaat esiintyvät nimenomaan oppilaina. Sulussa tämä huomautus ja tämä koski myös opettajavoimia. Tilapäiset avustustyöt vakinaisessa teatterissa edellyttävät täyttä ammattitaitoa.
Ainakin niitä mitataan tällä mittapuulla. Kansanuutiset 5.3.72. Sitten joskus leikittelen tällä ihan pähkähullu. Täskö sinua antaa mulle tuo kirja, että se menee pikkusen nyt ohi, eikä okay. Tästä maalista. En mä vaan tätä, että niin oltiin tämä mitä missä milloin, ja siinä oli tämä projekti, tuo kolme muskettisoturia silloin aikoinaan, mikä niin kuin sitten oli jollakin tavalla mukana siinä, sitä oli harjoitus. Joo, en mä ollut siinä mukana. Se oli edellinen kurssi. All right, joo. Niin tämä oli kysymykseni, että muistatko, että millä tavalla olit mukana tässä? Tämähän sai niinkö... Joo, kiitos kysymyksestä, kiitos kirjasta ja sitten seuraava, onko siellä? Hei, mä oon Mane Tuppurainen ja kysyn, että miten viime aikoina on poliittiset puolueet suhtautunut, onko niillä mielenkiintoa sinuun ja miten sä oot niin kuin vastannut siihen mahdolliseen mielenkiintoon? Mitä sä tarkoitat sillä mielenkiintoa? Onko ne kosiskellut sua riveihinsä? Ei aikoihin. Ei ole. Kolme eri puoluetta on joskus pyytänyt minua kunnallisvaalien ehdokkaaksi. Ja vasemmistoliitossa oli kuulemma puhuttu yllättävästä presidenttiehdokkaasta. Sitten oli koko sivun muutama vuosi sitten. Mulle ei kysynyt kukaan mitään, mutta mä kuulin, että tästä oli tosiaan puhuttu. Ei ole, ja mä en siis ikipäivänä lähtisi politiikkaan siitä yksinkertaisesta syystä, että mä en jaksa siis istua lukemassa mitään järkevää. mä sain 70-luvulla kokouksista tarpeeksi. Mä en ole kokousihmisiä, mutta mä opin piirtää sarjakuvia niin siihen aikaan. Sen mä muistan, että niihin mä käytin. No mä olisin tässä yksi asia on kokonaan unohtunut, että mitä kuuluu Spooky Spider-Manille ja Rimpsessalle? Hyvä kuuluu, syntymäpäiviä vietettiin. Ne on odottamassa nyt mua meillä, kun mä menen sinne, mutta Spookyhan oli pieni, kun se kirja kirjoitettiin. Enää ei voisi kirjoittaa, koska on niin kuin, eipä niin, etteiköhän sanoisi hauskoja asioita ja erikoislaatuisia, mutta tulee nämä intimiteettikysymykset alkaa tulla, kun vanhenee. Mitäs pikkusisko? No pikkusisko täytti just 7, että hän on kyllä hauska henkilö. Nauratti mua viimeksi ihan tahattomasti, kuten yleensä. Hän sai syntymäpäivän lahjaksi Kersti Juvalta, joka on suomentanut Ruohometsän kansaa. Ja selitti seuraavana päivänä Maria Pakkaleenille, että luettiin eilen kirjaa, se on aika pitkä liikaa sivuja Riihimäen kansaa. Sehän on ehkä realisti, eikä fantasia ihmisiä. Onko lisää kysymyksiä? Joo. Mä olen Jukka Vehmiläinen. Tänään on suomen kielen päivä. Ja mullahan sillä on ihan erityismerkitys, kun se on mun äidinkieleni ja mun ajattelukieleni. Mutta voisitko sä vähän yleisemmällä tasolla sanoa, että mitä erityismerkitystä suomen kielellä on? No suomen kielellä on tietysti merkitys meille. Mun mielestä Sofi Oksanen on sanonut niin kauhean hyvin se, että ja Mikael Agricola ei suinkaan tietenkään keksinyt suomen kieltä, vaan kirjoitti sen muistiin. Ja juuri tästä asiasta niin kuin Sofi Oksanen on sanonut, että kun ne katoavat niin kuin maailmasta ne kansat, joilla ei ole, ja niiden historiakin katoaa, joilla ei ole kirjoitettua kieltä, ja on kadonneetkin. Niin se on tärkeää, että mä kun oli 100, Suomi täytti 100 tai jotain, vai mitä se täytti, oliko se 90 vasta, niin 100 suomalaisesta piti valita niin kuin 10, jotka kilpailevat kaikkien aikojen tärkeimmän suomalaisen tittelistä. Ja ihmetytti se, Tarja Halonen oli presidenttinä silloin, että siellä oli muun muassa, mua pyydettiin puolustamaan niin kuin Tarja Halosta. Ja mä sanoin, että en mä lähde, kun se ei voi olla kukaan juuri nyt elävä suomalainen, joka on Suomen kaikkien aikojen tärkeä kansalainen. Ja mä sanoin, että ette ikinä saa, mulla on oma ehdokas, mutta ette ikinä saa läpi sitä, koska siinä ei ole mitään mediaseksikästä ja se on Mikael Agricola.
ne soitti mulle kuukauden kuluttua ja sanoi, että se on nyt kymmenentenä täällä, että vastaatko huutoon, jos mä joudun semmoiseen vaikka mitään soutamaan venettä kun sitä, ja puhumaan Mikael Agrikolasta tuolla, missä se on syntynyt ja osallistuu TV-paneeleihin. Sen siitä saa, kun avaa suussa, että ei mä voinut kieltäytyä, koska sitten sen oli kuulemma, äidinkielen opettajilla oli ollut tämmöinen kampanja Mikael Agrikolan puolesta. Mutta se on siis se, tietysti sehän on, ja se ei riitä selitykseksi niin kuin Mikael Agrikolan väheksymiselle, että ennen pitkään hän sen joku olisi tehnyt, ja ehkä vähän toisella tavalla kuin hän, mutta että se, että hän sen teki, niin kyllä ansaitsee kaiken kunnioituksen. Saisinko mä? Joo, no, Anna, ole hyvä. Joo, kiitos. Mun nimi on Anna Muurin. Olisin kysynyt, kun mainitsit tuossa, kun puhuitte homosta, että mietitte sitä, että miten, miten heterot pystyy esittämään homoja. Ja mun väite on, että tänä päivänä voisi olla hankalaa tehdä homonäytelmä, jossa heterot esittäisi homoja, mutta silloin oli eri aika ja silloin siitä ei mun mielestä noussut minkäännäköistä keskustelua. Mitä te teitte, että te saitte ne heterot esittämään homoa sillä tavalla, kun ne esitti? Se oli ihan mieletöntä, se oli todella hienoa. Minkälaisia asioita siinä tapahtui? Mä en osaa vastata tuohon kysymykseen. Luultavasti siis se perusasia oli se, että siinä oli semmoinen näyttelijäkunta, jotka oli täysin vilpittömiä sen asian suhteen. Ja sitten se tyylilaji ehkä, kun se salli siis myöskin niin kuin karikatyyrin. Että tulihan siellä näitä niin kuin, siis homokarikatyyrejäkin, joka sitten taas niin kuin mun näkökulmasta, niin mä puolustan tämmöistä niin kuin lahjaa käyttöoikeutta, että kun musta se kaikki on kotiinpäin, mikä normalisoi sitä, ja kaiken näköiset myös tämmöiset karikatyyppiset niin kuin TV-sarjat ja kaikki, joita amerikkalaisetkin on tehneet, niin tässä tulee niin kuin yksi semmoinen näkyvä osa, ja se on siis semmoista, että ei pääsen niin kuin sanomaan, että on homorummutusta, kun niitä ei oikeasti ole missään. Jossa siis samassa näytelmässä Hellevi Teräs, jolla on eräskin kansanedustaja, kristillinen kansanedustaja, kyllä esikuvana niin sanoo, että tänäänkin olin raitiovaunussa ja yhtään ainutta ei näkynyt. Tilastojen mukaanhan siellä nyt on se 3-4 vähintään. Että sehän on näkökyvystä niin niin kuin kiinni. Mutta tähän kysymykseen en mä osaa vastata, mutta musta se liittyi niin kuin niiden vilpittömyyteen. Meitä oli työryhmässä tarpeeksi homoja, jotta semmoista ihan arkipäivän puvustusta myöten niin saatiin sellaista tunnistettavuutta. Mutta en mä tiedä, että siitä on niin paljon, että sallisiko kansallinen edes tänään päivänä, että näin esitettäisiin juuri näin, mutta tämäkin taas voi muuttua tämä tilanne ja voi olla, että 10 vuoden kuluttua taas heterot voi hyvin esittää homoja. Mutta tällä hetkellä se on tiukkaa ja sieltä kuulemma mä Mika Myllyahon kanssa juttelin, niin se sanoi, että joka näytelmästä tulee nykyisin paljon sähköpostia, mikä siinä on väärin kaiken terminologian kanssa. Näin se sanoi mulle. Kun pohdittiin sitä, se soitti mulle ja kysyi, mitä mieltä mä oon siitä, että voiko Ukraina-konsertissa laulaa Nataliita. Niin. Ja se mun mielestä voi, mutta se pitää kyllä kontekstualisoida kunnolla, että koska se, siinä vapaalla Ukrainalla tarkoitetaan Neuvostoliiton osaa, mutta muutenhan se iskee kuin nyrki silmään juuri tähän hetkeen, mutta ei hän halunnut niin, sitä sitten. Kun, se nimittäin tällä hetkellä just tilanne on tosi kiharainen tuolla kaupungiteatterilla on nyt sunnuntaina, siis viikon päästä, niin tämmöinen Ukraina-tilaisuus tai niin kuin matinea 2 tuntia, siellä on 50 esiintyjää, kaupunginteatterin omia ja vierailijoita, ja siellä on kielletty, että ne on sanoneet ukrainalaiset, että Nataliaa ei saa laulaa, koska se on venäläinen laulu. Että se alkaa mennä tämmöiseksi, nyt Suomessakin se on aika tiukkaa, mä oon kuullut, että täällä on ollut niin kuin kokoontuvat taiteilijat, teatteritaiteilijat, jotka osa on tullut Ukrainasta, osa on tullut Valko-Venäjältä, jossa on myös tuhottu ja suljettu teatterit, ja osa on sitten tullut Venäjältä nämä ihmiset, jotka
käyttää sanaa sota ja joutuu vankilaan, niin ne on lähtenyt sieltä pakoon. Joo. Mutta että niin kuin nämä kolme veljeskansaa pystyisivät yhdessä toimimaan, niin se on tällä hetkellä se on hyvin vaikeaa. Joo. Tässä on pakko korjata. Natalia ei suinkaan ole venäläinen laulu. Sehän on Elvi Sinervon sanotus ja Kai Chydeniuksen sävellys. Siitä se niin kuin mielletään, että se on venäläinen. Niin, mutta sitä se ei ole. Mutta se ei muuten. Siis sehän on, siis Nataliahan oli ukrainalainen vakoja. Ja se oli ilmeisesti samassa sellissä tai siis samaan aikaan vankilassa kuitenkin kuin Elvi Sinervo. Tämä on se tausta. Jotenkin koetaan, että se on, niin kuin, sitä on laulettu Suomessa niin kuin neuvostoaikana, että niin. Sillä on semmoinen neuvostovärinä siinä. No, joo, neuvostovärinä, siis siinä on ilman muuta. Juttu, kyllä. Mä ymmärrän sitä. Joo, mutta se pitää, niin kuin, mun mielestä sitä voi laulaa vain niin, että selittää siis kontekstualisoi sen yleisölle ja pyytää, että ne kuuntelee niitä sanoja. Niin kuin tämän kontekstin ohi, koska ne osuu tähän päivään. Mutta se, että Mika Myllyaho päätti, että sitä kuitenkaan ei lauleta, niin on musta ihan järkevä päätös. Ihan turha ottaa nyt sieltäkin niin kuin tuommoista riitaa, että mieluummin sitten jättää laulamatta. Mutta mun mielestä se olisi kontekstualisoinnilla kyllä voinut. No, sitten seuraava ongelma on se, että voiko tilaisuudessa lausua Anna Akhmatova, joka on venäläinen runoilija, niin. Mutta jolla oletettavasti on myös ukrainalaisia juuria. Että se, niin kun nämä, tämä on tällä hetkellä niin tulen. Niin kyllä, minusta täytyy voida. Me ei voida hylätä niin kuin venäläistä kirjallisuutta, venäläistä musiikkia kaikkea tämän hetken. Eihän ne eläneet, ne tiedä, mitä nyt on tapahtunut. Että kyllä mun mielestä on ihan selvä mulle, siis, että aion lukea venäläisiä kirjailijoita ja kuunnella venäläistä ihan. Musiikkia ihan no. Ilman huonoa omaa tuntoa. Että ihan selvähän se on, mutta tämän hetken taiteilijoihin voi ottaa sen kannan, että ne, jotka seisovat on takana, niin en lue eikä tue, kuten tiedonantajasta sanottiin aikana. Manu Ullamäen-Alanen, hei. Mä ihmettelin Ahmattova kommenttia, koska hänhän kirjoittaa paljon Stalinin vainoista ja miten ne ihmiset vietiin pois ja tapettiin ja miten hän vankilan muureilla odottaa, niin miksi ei voisi? Mikä siinä niin tämä, tämä mun Ahmattova, se on, tulee vaan siitä, että kaupunginteatterilaiset itse ovat huolissaan, että voivatko he ottaa Ahmattovaa, että heille on sanottu, että ehkä ei pitäisi. Tämä ei se ole mitään sen ihan enempää. Järjetöntä. Se ei ole suinkaan mun. Mä rakastan Ahmattovaa. Aika on mennyt ohi jo aikoja sitten, mutta me vaan jutellaan. Mutta siinä tapauksessa niin mä sydämestäni kiitän Pirkko Saisiota, joka näin iloisena ja avoimena ja ihanana kirjailijana tässä oli edessämme ja kesti kaikki nämä kysymykset ja koko tämän. Kiitoksia. Kiitos hyvistä kysymyksistä ja kiitos suuresta yleisömäärästä ja oli kiva. Kiitos yleisölle. Kiitos. Ette varmaan turhaan ole täällä, ettehän. Voisiko olla vähän raivoissaan ihastuksesta? Tämä on aivan hämmentävää, kun näkee ketä noissa naamioiden takaa ilmestyy. No sano muuta. Kiitos todella paljon kaikille. Mä siis pahoittelen, mäkin olisin istunut täällä vielä 3 tuntia ihan varmasti, ja nythän päästiin hurjan isoihin teemoihin vielä. Mutta me ollaan saatu myös joskus palautetta siitä, että me ollaan sanottu, me ollaan monelta tämä loppuun, ja sitten jotain on ollut puoliso odottamassa tuolla autossa palellut ja ollut hirveän kärmeissään, että nämä meidän jutut venyy täällä aina, niin nyt me ei langeta sellaisiin murheisiin, mutta tavattoman paljon kiitoksia, Pirkko. Kiitos. Ihan hienoa, kiinnostavaa. Kiitos, Kirsikka, jälleen. Sä jotenkin, Kirsikka elää niin tässä aina mukana, että ihan surulliseksi tulee, kun pitää tulla sanomaan, että nyt lopetat, kun nämä jatkuisi. Samoin, mutta hienoa. Tulkaa taas, ja eihän nämä tähän lopu. Elämä jatkuu kaikesta huolimatta, kevät jatkuu, valo riittää. Meillä on seuraavan kerran täällä vierailemassa sitten toukokuun taiteilijana Mika Myllyaho, johon tässä jo viitattiin. Jos Pirkko on silloin täällä paikalla, niin voit käydä kinastella. Mutta se on 7.5. lauantaina samaan aikaan. Kiitoksia käynnistä ja teille vielä kiitos.